laulaa. MC-ruudon pois ette joku pallani laulaa. Te näytte hyvät vippasta. Hyvä, että te kuuntele, että sä saatais jompikumpi tintata. Ei mitään, mä kehun just vaan äijää sun kaveriin. Se on ihanaa, että sulla on tommonen manageri. Sopii sulle jotain himmeet diilejä. Vetää sulle jotain spokki viilejä. No sopii sitten jonkin viilimainokseen. Tommonen kunnon maitopoika. MC-ruudon. Mikä nyt on maitopoika? Sä oot aitopoika. Mä oon hyvä juttu, sun vaan kehu. Kaunit hampaat. MC-ruudon. Sun hauit varmaan. Räjähtää, jos sitä pullistat. Sekin on MC-ruudon, kun tuntee ne turkia rouva. Älä mee, tai sä viet kulta kaikkeen. Vai se, että sä löytät naisen. Nyt päästä sun räppäämään. Tässä on ollut ihan himpeet hässäkkää. Mä räppäsin ja koko messa meidät räjähtää. Ja meidän joku viisari värähtää, ainakin ton retardin jävä. Mutis vähän tutisee, koska MC-ruudon täällä jotain mutisee. Jäijän vähän pääs tutisee. Tuu räppää tänne näin, koska mä oon puol punineen. Check it out. Sä oot puol punineen, sä oot meidän unissa. Kyllä mä osaan räppää, tunnen sen mun unissa. Koska, joo, ja tukaa lähemmäksi, jälkeen jääkö suoraan alle, koska särre käski. Mä tiedän, mä osaan räppää tarpeeksi, kun räppäri dissas mua. Se juttu, se herän, mä pyys anteeksi. Tiedät, sen ei kannata mitään aloittaa. Kengi vaan varoittaa. Älä tee mitään kummelisketsii. Oikeesti, mä luulen, että noi jutut ei rupee tepsii. Tää on vähän niinku tepsii, punajata. Ei se mitään, mulla on tää ruha mahan. Edelleen, eli tee kuplii ja paukkuu. Tekin on tarjottaa vaikka pari naukkuu. Koska meininki on läski, mä en tiedä onks siellä jotain. Mikä ois vaikka tax free tai tuttu joku kuliaine. Ei se mitään, ootteks tuolla bailaamas Ruotsin laivalla. No okei, okay. Ei mitään, ei mitään. Ei mitään, ei mitään, ei mitään. Jengi oli vähän vihaisia. Oli loppunien keskari. Sitten oli loppunien kukkafestari. Mä oon tapahtunut jo kuukausi sitten. Oikeesti, mä en tiedä miten. Täällä pitää kattaa. Morjesta jengiin ja vedän lippaa. Mä joudun skippaa ja uuden CD rippaa. Koska mä joudun räppää uudestaan vielä illalla. Take it out. Miten tällä kohtaa on sun noin naismenot housuissa? Mä muistan, kun oltiin uimaan rannalla ja pidit tätä housuissa. Siitä tuli enemmän kontaktia, mut kiva, että otit sen pois. Sulla on enemmän jotain kompaktia. Mietin, että on aika kauan. Huomasin, että kädet täällä. Ei mun tarvitsi jatkaa, se oli niin hyvä juttu. Pääs vaan pyöri, mä mietin, aah, nyt mä pistän tulemaan. Ja jengi huutaa, että ruudot rures ja tuokaa vaahto sammutin, koska mä oon ihan tulessa. Ja ruistuttakaa pavoletku, MC Ruudon. Joo, antakaa mulle ketjut, missä on mun kuva. Ja sitä voi pyörittää. Jopa tulis heti naiset tänne hyörimään. Mä haluun myös siihen nelit, ja et se on tuunattu. MC Ruudot on Miss Helsingin tuunattu. Eks mister? Check it out, mut business, never personal. MC Ruudon, check it out.